downtown Odessa. Don't forget the next time, 11:05, they spotted your dial. Until then, for Cecil and all the gang, Johnny Bagley say, so long for now. Teoksiin Tippalan taidetaloon Tampereelle. Yli 100-vuotias legendaarinen taidetalo sijaitsee Tippalan valtatien varrella, vain parin kilometrin päästä Tampereen keskustasta. Taideliike Art Tippala, Tippalan valtatie 13. Arttippala.fi. Kylki kutto pitkoloilla kiinni lentävä kalaukko. Kaikki sinne juhli kummattimettä. Kummattimettä eipähän se toki jättänään kestä lentävä kalaukko. Pyörät ne lauloivat kuopion täytien. Kistotti kirkuivat tervehdyksen vie. Tunnelma on siellä luksakka heti. Lupsakka heti Savon mua oikein immeiset veti lentävä kalakukko.